Sehän on vaan pääasia, että niin ihmiset pääsee näkemään, että kuinka ennen tehtiin näitä vanhoja hommia. Korja, eli pernakoppaa. Voidaan siinä muutakin pitää, vaikka vaatteet pidettäisiin, mutta semmoista koppaa niin, mikä puukolla tehdään näitä päreitä. Ja sitä aina niin sanotaan, että ajetaan tuossa puusta niin kirvesvars tai muuta, että löytyykö sieltä. Niin sama tässä nyt tuli. Minä kokeilen, että onko tämä suora puu, että halkasen tän nyt sitten useampaan osaan. Että mitä sitten pikkuhiljaa, kun siitä otetaan se sydän pois, että se on kaikki paras, niin tämä pinta ihan tästä kuoren alta, kun tämä kuoritaan. Joo, se on tulee nyt ne 4 pärettä rinnan. Sitten minä laitan toisin päähän, niin riippuu ihan, että minkä kokoisen minä teen, kun tulee. Joko 3 pärettä taikka 5 pärettä, ei 4 pärettä, kun mä nyt toisin päin 4. Sitten kun mä teen vähän niin kuin pitkänomaisen sen kopa, jos mä laitan 4 ja 4, niin sit tulee 4-kulmaan koppa. Ja se ei ole mukavan näköinen 4-kulmaan koppa. Tarvii laittaa 1 päre enempi tai 1 päre vähempi, niin mitä toisin päin laittaa. Aina niin. Tuo on niin kuin perunakopaksi niin tarkoitettu. Perunakoppa saa olla aika harva siis siinä suhteessa, että niin, kun perunaa kun noukitaan pellot, niin siihen jää multaa. Sitten vähän ravistetaan, niin siitä rapisee sen multa pois, mutta jos se on aika taaja, jos niin kuin marjakopaksi taas, niin sehän täytyy aika taaja olla, ettei se marjat rapise maahan. Tässä nyt ei perunakoppaa, niin sankan aikaisin. Vähän nyt aikomus tästä vääntää, niin tuohon perunakoppaan niin sankaa. Semmoisia aihioita nyt ajettiin tässä vähän useampi, niin juurette, jos joku onnistus, että saisi siihen jonkinlaisen sankan, niin mukavempi kantaa sit jos. Siinä se oli. Ei nyt tarvitsisi tehdä, kun ollaan, niin siinä vuoden ajassa taas käsillä, että kun saunavihtoja, kun sehän on suomalaisen, niin juuri tää vihta, että ilmahan ei voitu saunaan mennä niin ennen, että tarvii olla se vihta, mitä haurottiin, niin kun on ne savusaunat, niin se oltiin likasempi, kun lähdettiin sieltä saunasta pois. Mutta jos kunnon savusauna on, niin vaikka se oli ihan pikimusta, niin eihän sieltä mitään nokea lähtenyt. Tästä vittan siihen. Joo. Vihdaksenahan on niin rauruskoivu parempi kuin hieskoivu. Siinä väittävät, että niin pysyy paremmin lehdet kiinni, ettei ne ole kaikki irtoa, kun niin kylvetään niin sen takia. Ja sitten on hiukan isommat lehdet.
niin saa niin kuin tuuheeman niin vihdankin siitä. Niin sillä niin rauruskoivua käytetään. Joo. Pantaan. Kahdella pannaan niin. Ja löylyä lisää, löylyä lisää, saunassa ei saa palella. Kiitos, Anna.